tää on lähtöisin niin pienestä pikkupojasta lähtien, kun vaan ikinä jaksaa niin sanotusti virtaviivaisesti normaalisti muistaa, että varmaan on lähtöisin kipinä siitä, kun isällä oli aikoinaan Helsingissä asuttiin Puotiharjussa, niin 2 autotallissa niin oli omat ralliautot ja silloin oli sitten oma asentaja siinä niitä autoja russaamassa ja rassaamassa ja aina kun oli joku avain kädessä, niin mä aina kysyin mikä tää ja varmaan ne vähän hermostuikin välillä, että kun mä kysyin aina ahkerasti mikä tää ja siitä se vaan lähti, että aina vaan kysymällä ja kun vaija möyri näiden autojen kanssa, niin miksei poikakin voi möyriä. Et yleensä se menee niin kuin vaijan jalanjälki, että aika harvoin se menee sitten niin kuin eri teitä kumminkin sitten. Ja Kärkölässä meillä on semmoinen kerhon kaveri, kuka on antanut kerholle semmoiset tilat, että siellä voidaan romuautoja säilyttää ja purkaa. Ja pieniä osia sitten vielä vähän varastoidakin sinne, mutta kyllä sielläkin on paikat nyt niin turvoksi, että ei lähivuosina ainakaan tarvita enää yhtään romuautoa, enää yhtään varastoa. No jotain nippeliä tarvittaisiin, mutta kun ei niitä ole, niin niitä on tyhjästä pahan yhjästä. Ja kyllä siinä osa on kyllä varmasti vieläkin siellä niin paljon varaosaa, että kun sanotaan, että aikaa menee 10-20 vuotta eteenpäin, niin varmasti on semmoisia varaosia siellä, mitä on aivan turhaa otettu talteen niistä romuautoista. Jotkut löytää varastosta vielä uusiokäyttöä näistä harvoista autoista, niin kuin tuommoista kerhoille eri kavereille menevä osa, vanha osa vielä kelpuutetaan uuden veroseksi, kun ei ole enää uusiakaan sitten saatavana, että vanhasta rakennetaan niin sanotusti uusi. Että jotakin sieltä vielä löytyy semmoista järkiperäistä, semmoista mitä nyt sitten kannattaa laittaa aina autoon, mutta on siellä varmaan semmoistakin tavaraa paljon, mitä voisi niinku kylmällä kädellä vaan niinku heittää menemään, mutta niin kuin mä sanoin, että uusiakaan ei enää kasva puussa eikä missään, niin nyt täytyy ottaa semmoinen varovaisuus käteen, että kun harrastetaan näitä autoja ja tämän merkkisiä autoja, tämän kokoluokan autoja, niin ei niitä ole missään uusia, ainakaan niin sanotusti järkevällä hinnalla. Kaikkihan sitten löytyy, kun alkaa vaan etsimään, mutta hinta on sitten tänä päivänä niin korkea, että unohdetaan semmoiset asiat. Purrellakin on just tommonen samanlainen, mutta se on vaan viinin punainen ja 5.8. En tiedä mitä toi vuosimalli on. Isä sitten taas nuorempana vuosina niin osti oman Fiatin meille ja sitä kautta mä sitten aloin sitten osia ja innostuin tähän Fiattiin ja sitten myöhemmissä vaiheissa totta kai sit se oli viimeinen vuosina, kun se jäi eläkkeelle, niin oli Voortilla, mutta kyllähän kaikki kaveritkin sanoi, että miksi et sä hommaa Voortia, kerää Voortin osiin. Mä sanoin, että tyhmähän se on, ensin kerää monta kymmentä vuotta ensin Fiatin osaa hullun lailla ja sitten 2-3 vuotta alat kerää Voortin osiin, niin se on niinku heittäisit niinku koko varaston ensiksi pellolle ja sitten alat taas kerää uusia osia. Kaikki autot siellä jossain talleissa? Mulla on Lauttasaaressa vaan. Aha.
Mulla on 99 Saabi. Siellä sit mulla on Vartturi Cabriolet. Sitten mulla on 2-tonninen RS Escortti. Ja sitten seisoo tää Saabi. Saabi, niin se on tuolla. Nää on kaikki tuolla Lauttasaaressa. Sitten mulla on Konalassa firman tallissa on tää 500. Sitten mulla on vielä 2900 Saabia turboa ja niitä on kuule kertynyt vaatteisiin vallan hirviästi. Siihen vaan niin. Älä nyt kaunista. Mä käyn hakee omani kanssa, muuten mun tärää. Älä nyt kaunista, ota tosta paperia. Toivottavasti se lämpisi tarpeeksi. Pistän boksiin. Täällä on sinappia. Täytyy sanoa suoraan, että kun me ollaan nyt 42 vuotta oltu naimisissa, niin Raija aina sitten joskus sanoo rehellisesti, hän on niin autossa tätä myöden täys. Kato, kun sekin koko ajan on joutunut mun kanssa kuuntelemaan sitten kyllä sitä se on saanut kestää sinusta kuulee. On se niin. Katos, kyllä se niinku, toisaalta se on nyt heittäytynyt vapaalle sitten vähän niinku jo toiseen laitaan. Se ei, niinku, ei yhtään. Se, kyllähän tietysti nyt niinku, on myötämielinen, että tänne voidaan tulla, mutta se, että itse tulisi, ei millään. Ei millään. Joo, näitä kokoontumisajoja on kerholla ihan omia ja ne kokoontumisajot on niin kuin pyritty tekemään niin kuin eri jäseneiden niin kuin omissa näissä tämmöisissä kotipiireissä. Et on Helsingissä ollut puheenjohtajan luona muutamia kertoja. Sitten on ollut Kärkölässä yhden jäsenistön luona. Ja siellä on ollut muutamia kertoja. Sitten on pari kertaa ollut täällä mun luona täällä Nurmijärvellä. Ja kerran ollaan oltu jopa Turussa kautta Naantalissa, että kun Naantalissa on 1 jäsen ja Turussa on 1 jäsen, niin se meni niin kuin yhdellä lyönnillä 2 reissua niin kuin tavallaan korvattiin. Tää on kyllä, kuule, Tervo, kuule, täytyy sanoa, tämä on vuoden työ. Vuoden 30 omistaja ja vuoden teko samalla. Kyllä nyt nostan kuule hattua, vaikkei hattu ole päässä, mutta tervetuloa siitä huolimatta. Kiitos. Tässä on se mun ylläri nyt sitten sinulle. Jokainen saa, kuka ilmestyy 30-sellä. Sinähän tiesit sen ehdon, minä vähän rauhoitin sulle tätä asiaa. Olkaa hyvä. Kiitos, minä en osannut odottaa Rahatti tätä neula kyllä. ja viijat ja näkyvällä paikalle. Kiitos. Tämä on hienoa. Tämä jopa kannatti nyt tulla tänne näin neulankin takia. Vaikka eikö pieni, mutta teki on pilkuri. Mulla oli yhdellä pettalla oli semmonen, että se oli puoli vuotta pukkien päällä ja sen jälkeen kun se laski alas, niin etuiskarit ei mennytkään kasaan. Se oli varpailla. 2 hetkeä hypitään siellä konehuoneessa ja ei jousta yhtään. No. Mut tiedäks mitä tässä on? On siinä vähän ranskaa. Nehän pani aina varapyörän tonne. Ja silloin mä muistan aina, katos, kun varapyörä tuli tänne, niin silloin aina kansa ihmetteli, että miten se voi olla täällä. Tiedäks, siinä on suuret edut. Niin. Ei se mene muualta. Tää on kolarissa, kun tää on jonkunlainen turvatyyny. Sitten tuolta tuli tavaratilaa just lisää tän varapyörän verran. No. Tää on Betta Aluvanteen keskiö. Just joo. Oi. Pitäis olla 4. Ei oo kuin 1 nyt tällä haavaa. En tiedä sit löytyykö lisää. Oi ku hieno. Sulla on enemmän käyttöä. Joo, mulla on 2,5 sarjaa kasassa, mutta kun mulla on 10 pannetta, niin vielä tarvitaan.
maksaa oikein, joo. Vasemmanpuoleisesta täytyisi saada 200 € ja oikeanpuoleisiin voi myydä 150 €. Elikkä mitä me laitetaan yhtenäishinnaksi, jos vähän tingitään siitäkin? No tosta nyt voi, jos sanotaan toi on 130 ja se toinen sitten 170, niin pari olisi 300 €. 300 €. Et niitä ei tosiaan löydy sitten kuin 1 tai 2 paria, että oikeanpuoleisia löytyy vielä muutama. No kaivetaan se myöhemmällä vaiheessa se vasen. Mä otan tän oikein nyt tähän ja sitten se vasen mukaan, niin sekin tuntuu sopivalta hinnalta. Ja löytyy kyllä. Ja kerätään se on ihan siihen täydellinen. Joo. Lasit ja kehykset ja hienot kromit. Joo, kyllä. Ja ovat uusia, alkuperäisiä. Kun näin monta varastoa, niin tää ei ole ihan varmaan halpaa lystiin vuosittain pitäneet. No ikävä kyllä täällä Helsingissä nämä varastohinnat on vähän korkeampia kuin jossakin ladossa maaseudulla, että kyllä näihin aika paljon, kun laskee kaikki varastot, niin erinäisiä tuhansia markkoja menee vuodessa. Ja sitten tämä varaosan myynti varmaan vähän niin kompensoi sitä. Niin, aivan, mutta ongelma on just se, että pitäisi saada enemmän rahaa irti näistä osista. Eli tämä ei ole ihan bisnes, tämä on harrastus. Tämä ei ole tänä päivänä enää bisnestä, että jos se joskus silloin vähän olikin, silloin kun 15 vuotta sitten, kun tavaraa meni runsaasti, nyt se on mennyt niin pieneen se menekki. Ja varastoja on yhtä paljon, ellei enemmänkin. Ja onhan näistä käytetyistä osista maksettu autosta ensin jotain ja sitten purkaminen ei ole ilmasta. Ja kaikki kuljettaminen ja kaikki maksaa. Enemmän tai vähemmän. On alkanut tästä Valkojan vanhasta traktorista, jonka Aleksanteri Ylöstalo osti Kustaa Ylöstalo vuonna 1937. Se oli täällä säilytyksessä uponnut akselia myöten niin savikkoon, oli tosin katoksessa ja me 97 aloitimme sen kunnostuksen. Ja sitten on vähitellen hankittu näitä traktoreita lisää ja vähän kerrassaan kunnostettu. Vuosi menee keskimäärin aina yhtä traktoria kohti. Ilpon kanssa vai teet se yksin? Ilpon kanssa on tehnyt ja ton viimeisen traktorin niin tein itse tuolla Rajamäessä Pitkäsen korjaamolla. Itse tein kyllä siellä, mutta hän antoi tilaa. No, se on mukava harrastus ja kun tuo Ilpo on vanha automies, niin se osasi tämän sytytyspuolen. Ja sitten siinä on tullut mukavia tuttuja. Fortson klubin puitteissa lähinnä. Ja nyt sitten viimeksi, kun on nämä vanhat masinat täällä Nurmijärvellä, oma yhdistys. Sen piiriinhän kuuluu traktorien lisäksi tietysti autot, joka on pääasia. Ja sitten moottoripyörät ja maamoottorit. Vanhat kunnat. Niin, vanhat masinat. Entäs harrastat, onko ne vanhat? No, siellä nuoriakin. Kyllähän ne eläkeläisiä tahtoo suurta osin. Miten sulla vaihtui ralliautot traktoreihin? No, se on eikö vauhtia nää kiinni? iän mukana, iän mukana. Onko näillä ajan ralli? Ei, näillä voi vaan rauhallisesti nautiskella ja kuunnella kaunista ääntä. Melkein ralliauton ääntä. Joo. Hyviä muistoja. No se on totta kai, se on semmoinen harrastus, että ei, kun siihen kerran ryhtyy, niin sehän tietysti pysyy mielessä, vaikka taidot loppuu.
Siis nykyään museoajoneuvo vaatimukset on sillä tavalla, että mitä uudempi auto, niin sitä uudemmalta se pitäisi myöskin näyttää. Mutta esimerkiksi otetaan joku 20-30-luvun auto, niin semmoisessa saa olla niin kuin ajan patinaa enempi, ja sitten myöskin jos semmoiseen ikäiseen autoon ei ole alkuperäisosia saatavissa, niin voi myöskin korvaavia osia käyttää, jos ne ei niin kuin riitele sitten kovasti sen auton kanssa, mutta semmoinenkin auto, niin se pitäisi olla kuitenkin ehjä pelipinnoiltaan ja maalaukseltaan, mutta maali saa olla kyllä kulunut, ei se tarvitse olla kiiltävä vanhassa autossa. Säänikäytössä kyllä pitäisi maalit kiiltää niin kuin ulkonaisesti ja kaikki kromioosat pitäisi olla kunnossa. Ja moottoritila pitäisi olla siisti. Tosin se ei tarvitse näyttää uudelta tuo moottoritila. Että kyllä semmoista ajanpatinaa saa olla, mitä ajan mittaan tulee. Ja semmoista, se ei saisi olla kuitenkaan sekään ruostunut mistään ja maalipinnat pitäisi olla ehjä. Että niin kuin me katsottiin tuolla Lanciassa äsken, että siinä oli se alumiinipinta semmoinen hapettunut, niin ei se niin vaarallista ole. Se on niin siinä päällikannessa. Niin, siinä. Nyt sanot sen niin kuin vasemman kaistan tavallaan. Tuolla on noita liittimen muttereita, jotka on tommosia ruosteisia se on se ruoste just semmoinen kaikkein pahin, joka ottaa silmään aina, että kun on yleisohjeena, että ruostetta ei saa näkyä eikä maali. Tää on laitettu joskus. Se on kromattua aikana ja siinäkin on näköjään vähän ruostetta, mutta se on kuitenkin lähtee sanasta alkuun. Niin. Soulu. Ja mä näkin silloin kelpaa. Toi on 70-luvulla. Sen aikaa. Silloin on konepeitto auki. Tuolla on väärän huomallinen erilainen kiinni. Lähdetään tästä tälle Mia Trompe-päiville tonne Hämeenkyröön. Se on joka syksyinen prosessi. Ollut jo reilu 10 vuoden ajan, jos ei 20 vuotta ainakin. Kyseisellä kaverilla on sitten varmaan lähes Suomen eniten kaiken näköistä autotilpehörriä. Mutta mukava mies, tietää autoista ja kaikista lähes varaosista tietää paljon. Toivon, että herra myöskin liittyy joskus tähän klubiin. Fiat, Gruppa Fiat. Niin se oli. Joo. Kyllä joo. Kyllä sitä täytyy ainakin miettiä. No kyllä sitä hyvä olisi miettiä, niin. Kyllä joo. Entinen jäsen kun olet. Joo, Lansiasta kyllä sä voit sielläkin olla silti. Eikä se ole syynä vaan se, että mä haluan auttaa Fiatin harrastajia, koska silloin kun nämä osat mulle Autonovolta tuli, mä olen nämä ostanut kilohinnalla. Ja siinä oli kriteerinä se, että
näitä osia käytetään Fiat-harrastajien, joka harrastus silloin oli tosi hyvin vähäistä, mutta kuitenkin elpyvän Fiat-harrastajien niin kuin apuna autojen kunnostamisessa. Se tosin ei ollut kylläkään maahantojavaatimus, vaan minä itse sen keksin silloin. Kuinka usein tämmöisiä rompepäiviä järjestetään? 2 kertaa vuodessa järjestää Gruppa Fiat Finlandia. Keväällä on tuolla Lahden suunnassa ja sitten näin syksyllä aina syyskuun 1. lauantai on täällä meillä Töllinmäellä. Onko nämä autot myytävänä? Autot ei ole myytävänä, näe mikä on täällä. Ulkona saattaa olla jotkut autot myytävänä. Onko nämä kaikki ajokelpoisia ihan? Tuskin nyt ihan kaikki on ajokelpoisia, mutta mulla on joku 10 Fiattia on rekisterissä, joista on yksi ainoastaan normaalirekisterissä ja muut on museorekisterissä. Eli tämä ei ole ammattitoimijan harrastus? Ei, mulla ei ole ammattia enää ollenkaan. Mä olen vanhuuseläkkeellä. Eikä aikaa riittää sitten harrastuksen? Ei riitä. Ei riitä tarpeeksi. Joo. No niin, Avokusiaisen huutokauppa lähestyy finaalia ja viimeinen tarjous on 30 €. Tuleeko korkeampia tarjouksia? Ensimmäinen kerta, toinen, 3. myyty tälle sinilippalakkiselle herralle. Jaha. Täällä katsotaan tasaraha, noin. Kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Onnekkaita kilometrejä. Hyvä. Mitä tulee? Tarvitaanko työntäjiä? Ei tänään viemään, mutta täytyy antaa vähän aikaa, että ensi viikolla vasta. Taas sen verran saa olla tossa, että... Onko ollut pitkään tämä auto teille? 70-luvun alusta. Ostin 200 tämän ja talo on ajettu sen jälkeen runsaat 500 000 kilometriä ja käyty kerran Afrikassa ja runsaat 30 kertaa Norjassa, eikä ole mitään tietoa koska loppuu. Tämä on varastettu 5 kertaa, mutta 6 jäi jo yrityksessä. Se on joka kerta tullut takaisin, eli se on uskollisempi kuin moni nainen. Ja mulla on aika usein vene katolla Karingasniemestä, kun meni ensimmäisen kerran ylöspäin, niin tullimies sanoi, että tämä on tämän kesän 3. paksuin tapaus, mutta ne on nyt tottunut ja ne ihmettelee enää yhtään. Tämä on ollut ykkösautona, minulla on 2 muuta kaapparikusiaista. Eli sininen, punainen ja valkoinen. Nyt kun mä haluan näyttää työläistä, niin mä ajan tällä punaisella. Sitten kun mä haluan näyttää oikeistolaista, niin mä kokoomuksen värisellä sinisellä. Ja häihin tai muihin juhliin voi mennä neutraalilla ja valkoisella. Jossakin vaiheessa mä ostin muovijollan ja siihen on voinut laittaa myös 4-hepposen Johnsonin, joka on nytkin tuolla sängyn alla. Siellä on myös sukelluslaite siltä varalta, ettei kalat nouse pintaan, niin mä pääsen etsimään niitä pinnan alta. Eli teillä on myös matkailuautona tästä on sänky. Kyllä, siihen mahtuu hyvin. Avaisinkohan mä tuolta toista puolelta saattaisi näkyä paremmin, mutta tästäkin näkyy varmaan. Tämä voi myös levittää sitten, jos joku tulee kylään, sekin on joskus kokeilla. Eli se käy parivuotiaista myös? Kyllä käypi. Joo. Ja siinä soputilaa antaa sitten? No kyllä. Joo. Ei tarvitse nukkua päällekkäin, että voi nukkua vaikka vierekkäin. Joo. Olen mielessäni niin päättänyt aina, että joka kesä tulee loppu, mutta kyllä se nyt tää 5. kesä sitten peräkkäin, niin kyllä se on nyt loppu, että olen mä saanut tässä pari vuotta sitten sain kerhon puheenjohtajalta kunniamaininnan varaosien hankkimisesta, että olin tämmönen meidän kerhon vuoden varaosa toimittaja tämmöisellä tittelillä ja kunnia tämmöisen plakaatin sain, että kyllä mä siitä suuloista kiitoksen varmaan ansaitsenkin, mutta en minäkään jaksa ihan loputtomiin näitä asioita vetkaa. Tulkoon joku muu tekee tämän 5 vuotta taas peräjälkeen, niin katsotaan sitten, onko mulla vielä enää voimavaroja näiden autojen suhteen, mutta epäilenpä, että ei kukaan tuu. Että
Kyllä ne on vaan, ne haluaa istua kotona ja katsoo telkkaria ja juoda kaljaa. Ja sitten kun ne tulee osavaille, niin sitten tulee itku kurkussa, että nyt tarvittaisiin sitä ja sitä osaa, löytyy uutta tai käytettyä. Jos löytyy, niin löytyy uusi tai käytetty ja se on sillä hyvä, maksaa taas vähän enemmän, mutta se on niiden asia, mutta olen ainakin omasta mielestäni tyytyväinen ja kaikelta puolelta tähän asiaan ollut pistänyt oman kuntoni ja ruumiini tähän hommaan täydellisesti. Ja se saa minun luvaltani nyt osaltani nyt sitten riittää totaalisesti, että mullakin pitää olla sitä omaa aikaa omiinkin autoihin.